Stallone. Stiistai. Morjesta pöytään. Se oli Sapassilaan asiaa. Ensinnäkin paljon on kyselty, että minkä takia mä en ole arvostellut Brooklynin kuninkaita. Niin mulla ei sitä leffaa oo, mutta hätä ei ole sen näköinen. Ville sai sen tilattua jostain ja se on matkalla tänne päin. Samoin myöskin Rhinestone, mikä on valmistunut vuonna 1984 ja sitä tähdittää muun muassa Sylvester Stallone ja Dolly Parton. Joo, VHS on tulossa, mä en saa ne ripattua. Niin... Okei, okay. Vitun jees, yes. Joten siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 1981 valmistunut Night Hawks, eli mikä tää suomenkielinen nimi nyt oli, Kadun haukat. Ja kyseisen leffan ohjas jätkä nimeltä Bruce Malmuth. Hän ohjasi myöhemmin helvetin hienon toimintaelokuvan nimeltä Hard to Kill, eli vaikeasti tapettava, jota tähdittää todella hieno herrasmies nimeltä Steven Seagal. Se oli sitten vähän ironista sävyä tuossa viimeisessä lauseessa. Sylvester Stallone esittää Deke Da Silva-nimistä tyyppiä, jonka parina toimii Billy Dee Williamsin esittämä Matthew Fox. Ja he ovat sellaisia katutasolla toimivia kyttiä, jotka vähän niin kuin soluttautuu sinne rikollisten keskelle silleen, että heillä on vähän niin kuin valeasu ja he yrittää saada huumekauppiaita kiinni, parittajia kiinni, kaiken maailman katuryöstäjiä kiinni sun muuta. Saman aikaan Euroopassa toimii sellainen terroristi kuin Wolfgang. Hän on samalla kans jäämässä kiinni, koska hänen kasvot on tunnistettu. Terroriosasto ottaa yhteyttä New Yorkiin ja sanoo, että Wolfgang on tulossa sinne. Ja samalla sitten se vääjäämätön terrori-isku on edessä. Ensinnäkin mä haluaisin sanoa, että kyseessä on ehkä ylivoimaisesti Sylvester Stallonen aliarvostetuin elokuva. Kyseessä on oikeasti todella todella hieno poliisielokuva. Ei tuu tolta ajalta montaa vastaavaa mieleen. Täytyy mainita, että esimerkiksi kielen käyttö on todella törkeätä tässä. Tässä viljellään niin paljon motherfuckeria, cocksuckeria ja fucking assholea ja kaikkea semmoista, niin kuin, mitä siihen aikaan oli todella harvoin nähtävissä. Ehkä muutamia elokuvia sen ajoilta voisi mainita, jotka olisi vähän samahenkisiä. Olisi tietenkin French Connection 1 ja 2 ja sitten myöskin Al Pacinon loistava Serpico. Sitä Wolfgang esittää toi Rutger Hauer. Hän on tämän elokuvan ehkä se suurin tähti, mistä minä pidän. Hän varastaa sen shown ihan kokonaan. Ja olisin halunnut nähdä hänen seikkailuta vähän enemmänkin tässä elokuvassa. Kävin vähän ottamassa sitten selvää, että minkä takia häntä ei näkynyt niin kauheasti tässä, niin johtui ihan vaan siitä näin, että tämä elokuva piti saada aikanaan leikattua tähän 90 minuutin konseptiin, eli saada mahdollisimman monta näytöstä elokuvateattereihin, missä ne rahat silloin aikanaan taottiin. Niin piti saada vähän siihen, niin Sylvester Stallone meni ja sitten otti ainakin vartin verran Rutger Hauerin kohtauksia pois. Mutta silti kyseessä on todella kovan luokan kyttä elokuva, josta mä pidän todella todella paljon. Tähtiä annan tälle 4 kappaletta. Todella loistava elokuva ja mä niin toivon, että jostain ne raakamateriaalit vielä löytyis. Ja tästä elokuvasta tehtäis se täys pitkä versio. Stallone, Stiistai. Ja seuraavaan elokuvaan. Ja se onkin sitten 1982 valmistunut First Blood, joka tunnetaan paremmin Suomessa nimeltä Rambo 1. Kyseisen elokuvan ohjasi semmonen mies kuin Ted Kotcheff. Hän ei oikeastaan mitään sen tunnettavampaa elokuvaa ole ohjannut. Ehkä semmonen elokuva sanoo jotain kuin Weekend at Bernie's. Joten sitä mä teille vähän niin kuin suosittelen. Käydään ihan pikaisesti juoni läpi. Sylvester Stallone esittää John Rambo-nimistä Vietnam-veteraania, joka on menossa moikkaamaan kaveriaan. Ja saadakseen vaan selville, että hän on kuollut. Paluumatkalla sitten himaan hän ajatteli poiketa syömässä herässä kylässä. Hän menee sitten sinne kylään ja paikallinen sheriffi kattelee, että okei, hän ei asu täällä, hän näyttää vähän spurkulta, joten
hän ei halua häntä sinne. Ja hän tekee sen suoraan Rambolle selväksi, että sä et ole tervetullut tähän kylään. Joten hän ajaa Rambon sitten kylän laitamille ja käskee painuu helvettiin. Rambo sitten menettää pikkasen hermot ja on sitä mieltä, että jumalauta, mua ei enää komenneta ja päättääkin uhmata lakeja ja lähtee takaisin sinne. Jolloin silleen se sheriffi sitten päättää pidättää Rambon ja viedä sen kyttäasemalle, ja jolloin alkaa sitten Rambon puhdistelu. Eli yritetään saada Rambo siistiksi, kaikki tukkaa lyhyeksi sun muuta. Rampohan sitä pelästyy oikein kunnolla ja päättää karata sitten niiltä poliiseilta. Ensiksi mettään ja sieltä sitten vuorille. Poliisithan on vähän kusessa siinä, että mitä vittua me nyt tehdään. Tässä on niin kuin vanki vähän niin kuin karannut. Me yrittää hoitaa tuota tilannetta itse keskenään, jolloin siitä hommasta ei tule hevon vittuakaan. Ja sen jälkeen kansalliskaarti pitää kutsua paikalle. Kansalliskaardin mukana tulee sellainen äijä kuin Trautmann, joka sattuu olemaan Rambon silloinen komentaja. Ja yrittää saada tämän homman vähän niin kuin neuvoteltua rauhassa läpi, ettei tarvi alkaa sotahommiin. Niin kuin Trautmann sanoi, ei hän suojele Ramboa niiltä, vaan hän suojelee ne Rambolta. Joten mun puolesta juoni oli vähän niin kuin siinä. Ensinnäkin mä haluaisin sanoa, että sanoma on hyvin hyvin selvä. Tässä otetaan helvetin rankasti kantaa veteraanien kohteluun, jota oli siihen aikaan todella huonoa. Ja on vielä tänä päivänäkin helvetin huonoa. Ja se tuntuu oikeasti se, miten sitä Ramboa kohdellaan. On aivan käsittämätöntä, että vielä tänä päivänäkin tämmöisiä asioita pitää miettiä. Että niin kuin, mitä vittua teidän päässä liikkuu, kun te kohtelette veteraaneja noin. Ja mulla oikeasti meinasi tulla tosi pahasti tippalinssin, etenkin sen loppukohtauksen kanssa. Rambo tai Sylvester Stallone näyttelee Ramboa todella uskottavasti. Ei ole mitään pahaa sanottavaa kyseisestä elokuvasta. Jokainen hahmo tässä elokuvassa on helvetin hyvä ja uskottava. Etenkin se poliisipäällikkö, joka sen Rambon pidättää, jota esittää Brian, loistava Brian Dennehy. Hän on niin kuin niin vitun kyrvän ja mulku, siis tämmönen huipentuma, että sen kyrvempää ukkoa ei varmaan löydy mistään, ja hän näyttelee sitä todella loistavasti. Jos ette tiennyt, niin tämä elokuvahan perustuu kirjaan, eli First Blood, jonka on kirjoittanut aikanaan David Morrell, kun se oli. Ja se Suomessa tunnetaan ehkä paremmin nimeltä Ajojahti. Mä en ole itse sitä kirjaa lukenut, mutta jos haluatte sitä kirjasta saada enemmän tietoa ja verrata, tai miten se on verrannollinen tuohon elokuvaan, niin kannattaa katsoa Rauli Ylitalon semmoinen video kuin Totuus elokuvasta. Siinähän se vertailee niitä kirjaa ja elokuvaa keskenään. Se on hyvä, kannattaa se jakso katsoa, niin saatte vähän paremman käsityksen, mitä se kirja sitten pitää sisällään. Mitä muuta mä haluaisin tästä sanoa? Ensinnäkin toimintakohtaukset oli aivan ensiluokkaisia, todella hienosti kuvattuja. Ja jos mä ymmärsin, niin valtaosa tunteista Sylvester Stallone vielä teki itse. Ja ensinnäkin ne maisemat on todella hieno, missä se on kuvattu. Ja sitten se, että se on todella uskottavasti kuvattu se, mitä se Rambo yrittää siellä selviytyä. Miten se hankkii ruuat sun muuta, eli mettästää siellä. Ja sitten hän myöskin rakentaa ansoja niille kansalliskaardin ukolle, jotka yrittää sitten naapata häntä. Se on todella hienosti tehty elokuva. Todella koskettava elokuva, helvetin hienot musiikit. Kyllä, kyllä. Mä annan tälle täydet 5 tähteä. En saa yhtään vähempää. Tää on yhtä iso ikoninen hahmo kuin Rockykin. Ja jos yleensä ihmisiltä kysyy, että mainikkaa joku kuuluisa toiminta hahmo, niin mä väitän, että joka toinen sanoo, että Rambo. Stallone, tiistai. Vuonna 1984 ilmestyi Sylvester Stallone ja semmonen elokuva kuin Rhinestone, jota tähdittää siis Sylvester Stallone ja Dolly Parton. Multa se vielä puuttuu, mutta se on tosiaan tulossa, joten me siirrytään seuraavaan elokuvaan, joka on 1985 valmistunut First Blood Part 2, eli Rambo, eli suomeksi sanottuna Rambo 2. Kyseisen leffan ohjaajaksi valikoitui mies nimeltä George P. Cosmatos.
hän teki myöhemmin Sylvester Stallonen kanssa sellaista yhteistyötä kuin Cobra. Ja ohjasi myöskin semmoisen loistava alien-elokuvan nimeltä Leviathan. Sitä mä muuten suosittelen teille. Se on vähemmän tunnettu tommonen monsterielokuva, joten kattokaa se, jos saatte käsiin. Rambo 1:n tapahtumien seurauksena Rambo joutuu sellaiselle työleirille, pakkotyöleirille, ja on siellä vähän niinku vankilassa samalla. Saa olla rauhassa. No, Trautmann ilmestyy sinne ja se kertoo, että on semmoinen tilanne, että Vietnamissa on ilmeisesti lisää, on vieläkin näitä veteraaneja nyt panttivangiksi, mutta todisteita ei ole ja halutaan, että Rambo menee käymään siellä Vietnamissa, koska hän tuntee ne paikat todella hyvin ja pärjää siellä, niin että hän menisi sinne kameran kanssa, koska aseita ei oikein voi ottaa sinne mukaan, koska olla vieraalla maaperällä ja siellä kun on väärä ihminen valtion asioilla, niin silloin ei näytä hirveän hyvältä, jos aseella sinne mennään. Joten kamera on ainoa, millä sinne pääsee sisään. Hän menee sitten sinne Vietnamiin ja samalla saatana kun hän laskeutuu, niin kamera menee jo paskaksi. No, hän saa sitten siellä paikallisen avustajan nimeltä K, joka on semmoinen tyttö tai nainen, johon sitten Rambo menee tulisesti rakastumaan. Rambo hän jää sitten panttivangiksi siinä, kun hän huomaa, että siellä on niitä panttivankeja, ja hän päättää, että hän ottaa yhden niistä panttivankeista mukaan ja karkaa semmoiselle vuodelle, missä hänen kuuluu tavata sitten nämä USA-joukot, jotka tulee sinne sitten helikopterin kanssa. No, hän jää sitten kiinni, kun ne tekeekin jostain kumman syystä oharit sille. Ja sitten hän joutuu panttivangiksi sinne ja alkaa sitten kidutukset, jota johtaa semmonen venäläinen äijä kuin Podovski, jota esittää Steven Berkoff, joka on itse asiassa helvetin loistava. Niin hän esittää sitä. No, Rambo hän sitten sen koon avulla karkaa sieltä. Ja käykin niin, että sen karakaamisen ja paon ohella se K sitten murhataan. Käykin niin sitten, että Rambo saa sen viha ottaa Rambosta kunnolla vallan ja Kosto on valmis. Ja voitte olla vittu varmoja, että siellä ei jätetä yhtä ainuttakaan ihmistä eloon, eikä yhtä ainuttakaan rakennusta ehjäksi. Mä pitkään pidin tätä kakkosta melkein jopa parhaana Rambo-elokuvana, koska tässä on se... Tämä on oikeastaan ensimmäinen Sylvester Stallonen semmoinen ihan aito ensimmäinen semmoinen todella päätön toiminta-elokuva, missä ei ole niin kuin päätä eikä häntää loppujen lopuksi. Juoni on täysin sivuseikka, pääosaa näyttelevät väkivaltakohtaukset, toimintakohtaukset, räjähdykset, vittumaiset pahikset, niin omista kuin omien puolelta kuin myöskin vihollisten puolelta. Ja tää on täynnä tosi semmosia kliseisiä kohtauksia, mutta ne sopii tähän elokuvaan todella paljon. Samalla se on jotenkin koskettavaa nähdä, että Rambo jotenkin rakastuu. Se on jotenkin niin vähän teenäinen se rakastuminen, mutta se on mun mielestä ihan hyvä ja silleen sopii jollain tavalla tähän elokuvaan. No, ne räjähdyskohtaukset on oikeesti ihan vimpan päälle tehty ja... Ja se tuntee sen Rambon vihan, kun Rambo ottaa sen päättää, että vittu mä tapan kaikki, ja se viha tuntuu ihan oikeasti katsojassa asti. Mitäs Sylvester Stallone? No, hän ei ollut likimainkaan yhtä uskottava kuin ensimmäisessä osassa, mutta se nyt on vähän ymmärrettävää, koska se eka osa on kyllä ihan niin kuin, se on todella todella hieno ja vakavasti otettava elokuva. Joten tää on enemmänkin niin, että tää otetaan niin kuin viihteen kannalta. Että viihde eka ja sen jälkeen uskottavuus. Mitäs muuta pitäisi mainita? No, Steven Berkoff tässä niin kuin Podovskina näyttelee todella hienosti. Mun mielestä hän on kunnon niin kuin vittumainen... Niinku vittumainen ryssä. Niin, joo, ja sillä oli muistaakseni oikeana kätänä toimi semmonen hahmo kuin Yushin, joka sitten sekin oli hyvä, se ei sanonut sanakaan, mutta saatiin kuitenkin korstojen välinen semmonen hauska tappelu, niin se oli hyvä. Tässä näyttelee semmonen äijä myöskin kuin Martin Cove, joka näyttelee Eriksson-nimistä hahmoa.
Hän on muun muassa, jos ette tiedä kuka hän on, niin Karate Kidissä hän on se päävalmentaja Mulkku. Ja näyttelee muun muassa myöskin Death Race 2-tonnisessa näytteli ton Stallonen kanssa. No tietenkin Richard Crenna näyttelee Trautmania tässä taas ja hän on loistava näyttelijä, tai oli loistava näyttelijä. Ja mun mielestä hän sopii Trautmanin rooliin hienosti. Hän on semmonen, sen ehkä hänen ikonisin hahmo kuitenkin. Sitten tarvii mainita semmonen hahmo kuin Charles Napier, joka esittää Murdoch-nimistä äijää. Hän on se, joka on sen operaation johtaja, joka sitten päättää, että Rambolle tehdään ne kusiset. Että Rambo jätetään sitten panttivangiksi sinne. Tää on, kuten sanoin, niin Sylvester Stallonein yksi ikonisimmista hahmoista ja ihan selvää hän oli, että Rambo 2 oli vain ajan kysymys, koska se tulee. Joten mä annan tälle tähtiä 4 kappaletta. Stallone, tiistai. Ja vuonna 1985, joka osoittautui Sylvester Stallonella kunnon supervuodeksi, tuli myös elokuva nimeltä Rocky 4, jonka Syltty itse sitten myöskin vielä ohjasi. Rocky 4:n juonihan menee niin, että se jatkuu ihan suoraan siitä, mihin 3 päättyi. Eli Rocky voitti sen Clubber Langin, ja hänestä ja Apollo Creedistä oli tullut todella hyviä ystäviä. Ja samaan aikaan USAhan saapuu nyrkkelijä nimeltä Ivan Drago, jota esittää loistava Dolph Lundgren. Ja hän haluaa ottaa näytösottelun Rockya vastaan. No siinähän käy niin sitten, että ei ne tuhlaa siihen aikaa, kun ei ne tiedä kuka tää Ivan Drago on, joten ne tarjoaa sille sitten Creedia, Apollo Creedia ton Ivan Dragon vastustajaksi. Ja ottelussahan käy niin, että Ivan Drago vetää Creedia kunnolla lättyä, että hän kuolee. Siinähän sitten aletaan järjestämään ottelua ton Rockin ja Ivan Dragon välillä. Toi Rockin Balboa menee tonne Venäjälle, Siperiaan, ja alkaa semmonen älytön reenijakso. Ja aletaan valmistautumaan siihen itseotteluun. Jos multa kysyy, niin Rocky 4 on yksi pitkä, helvetin pitkä musiikkivideo, mikä niinku on nidottu sitten semmoiseksi jonkinnäköiseksi pikkuklimpiksi ja saatu sitten elokuva-aikaa. Tämä elokuva on juonellisesti niin älytön ja sen kohtaukseltaan täynnä niin älyttömiä kohtauksia, että sä et voi mitään muuta tehdä kuin istua sohvalla, ottaa vähän kuppia ja nauttia täysin verron ja nauraa koko sydämesi kyllyydessä. Kyseinen leffa on niin viihdyttävä ja aivan uskomattoman upea. Ne reenikohtaukset on täysin omaa luokkaansa. Mä en ole missään elokuvassa nähnyt mitään vastaavaa. Ainoastaan Kickboxer, jota tähdittää Jean-Claude Van Damme, niin sen leffan reenikohtaukset pääsevät edes niin kuin lähelle tätä leffaa. Tää on sellaista macholua täynnä tää leffa, ettei mitään järkeä. Tässä on koko ajan vartalot öljytty ja reenataan ja voi herran jumala, kaikki muut hahmot on täysin sivuosassa, vaan tässä on pääosassa todellakin vaan Ivan Drago ja Rocky Balboa ja niiden lihakset ja niiden reenikohtaukset, jotka sitten pitää sisällään sen ajan niin kuin moderneinta rockia. Tässä elokuvassa näyttelee muun muassa ton Ivan Dragon vaimoa näyttelee toi Brigitte Nielsen. Ja tämän elokuvan aikana hän sitten tää Sylvester Stallone ja Bridget Nielsen tapas ekan kerran ja aika pian he menivätkin naimisiin. Mutta heidän liitosta me sitten puhutaan vähän enemmän lisää tuolla live-lähetyksessä, koska se on aika iso osa Sylvester Stallonein elämää. No, pitää mainita Dolph Lundgren. Häneltä lähtee kyllä niin legendaarisia one-linereita. Mun mielestä häneltä lähtee paljon parempia one-linereita kuin Rocky Balboalta. Mutta esimerkiksi vaikka if he dies, he dies. Tai sitten kun ne alkaa ottaa lopussa hättyä ja sanoo I must break you.
Tämä on tämmöisiä ikimuistoisia one-linereita, mitä pitäisi niinku viljellä vaan enemmän porukan. Tähtiä mä lyön tällä ihan kylmästi 5 kappaletta. Tämä on jotenkin niin merkillinen elokuva, että tämä on niin käsittämättömän viihdyttävä ja niin kalkkuna kuin vaan olla ja voi, mutta vitun hyvä sellainen. Esimerkiksi Arnold Schwarzeneggerillä oli 5 tähden kalkkuna elokuva nimeltä Commando ja Sylvester Stallonella on 5 tähden kalkkuna elokuva nimeltä Rocky 4. Kiitos. Stallone. Tiistai. Ja seuraava elokuva onkin vuodelta 1986 nimeltä Cobra, jonka ohjasi semmonen mies kuin George P. Cosmatos. Hän ohjasi tämän edellisen, eli Rambo 2. Ensinnäkin täytyy sanoa, että tämä on ehkä yksi älyttömimmistä elokuvista koskaan. Miten on mahdollista, että laumaa helvetin isoja podareita pystyy järjestämään semmoisen ihmekultin, mihin liittyy vittu perheäitejä, sinne liittyy poliiseja, sinne liittyy poliitikkoja, niin ja missään vaiheessa ei selitetä sitä, että mikä niiden tarkoitus on. Se jää täysin pimentöön tässä elokuvassa, mutta kuten arvata voi, niin ei tässä elokuvassa pääosassa ole juoni, vaan tässä elokuvassa on pääosassa väkivaltakohtaukset, toimintakohtaukset, räjähdykset. Tämä elokuvahan oli paljon pitempi, mitä tämä pituus on tähän niin kuin loppujen lopuksi päätynyt, eli pituuttahan tässä oli tyyliin se 91 minuuttia. Alun alkaen tässä oli tyyliin 2 tuntia tavaraa. Tästä on pitänyt leikata taas kerran pois sen takia, että saadaan tämä 90 minuutin tähän keissiin, eli saadaan enemmän näytöksiä. No sitä Ingridia esittää sitten Brigitte Nielsen, eli siihen aikaan hän oli jo Sylvester Stallonen vaimo. Niillä meni aika lujaa tähän aikaan. Sanotaanko, että kokkeli meni ja kokkeli maistui ja viina siinä ohessa. Mutta kuten mä sanoin jo tuossa edellisessä arvostelussa, siitä asiasta sitten puhutaan live-lähetyksessä vähän enemmän. Se vaatii ihan oman semmoisen pienen keskustelutuokion. No, Brian Thompson. Vittu, siinä on karun näköinen heppu. Se on niin kirveellä veistetty jätkä kuin vaan olla ja voi. Se on oikeasti yksi pahimman näköisiä vittu jätkiä, mitä on niinku koskaan tyyliin nähty valkokankaalla. Se on oikeasti niin ruma mies kuin mikäkin. Ja todella uhkaavan näköinen. Ja iso kuin perkele. Ja yhtä lihaksikas kuin Stallone. Vittu, siinä on kyllä pahis. Pidin myöskin sitä loppukohtauksesta, missä mentiin semmoiseen tehtaaseen vähän räimimään. Ja siinä sitten tuli pieni semmoinen kommandohenkinen tappelukohtaus. Joten tähdet pitäisi antaa. Mä annan 4 tähteä. Tää on todella viihdyttävä elokuva. Hieno teos. Kannattaa katsoa. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Me nähdään varmasti ensi viikolla. Ja hei! Muistakaa käydä kommentoimassa tämän videon alle sitten, että mitä mieltä olitte, ja jos jäi jotain kysyttävää, niin sinne vaan alle. Kiitos teille, ja me nähdään ensi viikolla. Kiitos, morjes!